kulje tietä, jonka valitset itse. Et siksi, että se olisi helpoin, vaan siksi, että tiedät sen vievän kohti sitä ihmistä, joksi haluat tulla. Tie ei ole suora, se on elävä ja sen varrella on risteyksiä. Katuja, jotka näyttävät joskus nopeammilta. Kujia, jotka lupaavat helpotusta. Polkuja, jotka tuntuvat hetken turvallisemmalta kuin jatkaminen. Kaupunki ympärilläsi ei huuda, se kuiskaa. Ja jokainen kuja avautuu juuri silloin, kun olet heikoimmillasi. Mitä kuuluu? Puhu vain, se auttaa. Hukkatie. Hukkatie löytyy usein silloin, kun jokin sinussa on särkynyt. Ehkä menetit ihmisen, ehkä menetit suunnan, ehkä vain heräsit aamuna, jolloin maailma tuntui yhtäkkiä tyhjältä. Kun sydän on avohaava, kaikki mikä lupaa merkitystä tuntuu pelastukselta. Me niin ymmärrämme sua. Joku tarjoaa vastauksia, joku tarjoaa yhteisöä, joku tarjoaa selityksen kaikelle. Ja koska tarvitset jotakin, johon tarttua, et heti huomaa, että sinua ei auteta kasvamaan, sinua ohjataan palvelemaan. Hukkatie ei ala typeryydestä. Se alkaa siitä, että ihminen on liian haavoittunut kulkeakseen yksin. Tuu meidän mukaamme. Hukkatien varoitusmerkit. Liiallinen riippuvuus muiden ohjauksesta. Tarve nopeaan helpotukseen. Valmius hyväksyä ideologioita ilman kriittistä pohdintaa. Hukkatie. Ratkaisut. Pysähdy ja kuuntele omaa sisäistä ääntäsi. Etsi luotettavaa tukea, mutta säilytä kriittinen ajattelu. Anna itsellesi aikaa surra ja käsitellä tunteita.